Meillä on viimeinen nostokerta menossa tämän meidän jäähdytyksen tehostushankkeen osalta tässä Helsingin keskustassa Sokos Hotel Vaakunalla. Ja tänään meillä oli tarkoitus nostaa uudet lauhduttimet ja vedenkäsittelykoneet tuonne sisäpihalle. Sitten meillä alkaa olla tämä projekti tältä kertaa niin pikkuhiljaa valmis. Oikeastaan Havator oli luonnollinen valinta heti alusta asti itselle. Ihan missä vaan ikinä on kulkenutkin, niin aina jos jotain nostetaan, niin tulee Havator mieleen. Niin oli helppo ottaa teihin yhteyttä ja silloin mä soitin sulle. Helsingin keskusta on tunnettu siitä, että täällä on paljon ahtaita paikkoja ja kansialueita ja kadut ovat varattuja liikenteelle ja ihmisille. Päädyttiin tähän Liiperin MK-140 nosturiin. Ehkä ensimmäinen ominaisuus on se, että kone saadaan tuohon hyvin niin kuin kompaktia paikkaa pedattua ihan tuohon Sooksen oven eteen, missä on tälläkin hetkellä reilu metrin verran siitä lipasta ulospäin nosturin käytökeästä katsottuna. Se saadaan hyvin nopeasti nostokuntoon, karkeasti ottaen puolessa tunnissa. Siinä on myös toinen ominaisuus se, että kuljettaja näkee tuolta ylhäältä hyvin, mitä siellä työmaalla tapahtuu siellä nostojen puolella ja pystyy paremmin ennakoimaan ja nostaa turvallisemmin myös näitä nostettavia kappaleita. Ja tässä on myös ominaisuutena se, että saadaan hyvin pitkällekin vietyä tämmöistä muutaman tonnin kuormaa tuonne melkein 60 metriä asti. Ja tässä on ollut kyllä valtava iso etu se tämän nostimen kanssa, että me on pystytty aika paljon saavuttaa asioita yhdessä työvuorossa, koska ei ole tarvinnut miettiä sitä, että se tekeminen jäisi nostin kalustosta kiinni. Joo, se nostokyky on monesti näissä, kun nostetaan katoille tämmöistä kevyempää materiaalia pidemmälle säteelle, niin huomattavasti ketterämpi noissa nostoissa kuin verrattuna perinteiseen hydrauliseen koneeseen. Tämä on hybridikone, jota pystyy ajamaan myös täyssähköllä, jos työmaat löytyy 6-kolmonen virta. Nostokyky on silloin täysin sama kuin polttomoottorillakin ajaessa. Se on etenkin hyvä kansialueella, sairaaloiden lähellä, erilaisia sisäpihoilla, missä tuo dieselikatku ei niin hyvä juttu ole. Tällaisia nostimia ei ihan monesta paikkaa löydykään, mitä tähän tarvii. Ei. Ja meillä on tuossa etelässä noita isompia juuri tätä 140 MK-nostinta, niin kaksi kappaletta. Tämä on tämä meidän uudempi, mikä viime vuonna otettiin käyttöön. Ja pienempi MK-88 on sitten 3 kappaletta, mutta se ei sitten niin kuin suunnittelun osassa todettiin, että se ei tähän kohteen sovellu sen ulottumaan ja kapasiteetin puolesta, joten tämä isompi valikoitu sen takia näihin nostoihin. Joo. Yhteistyö teidän kanssa niin myynnin ja suunnittelun osalta on ollut toimivaa. Mutta tässä projektissa on ollut ensiarvoisen hienoa huomata äärimmäisen palveluhenkinen, työnsä osaava ja ammattimainen henkilökunta aina myös täällä työmaalla. Et yhteistyö teidän nostin kuljettajien kanssa ja heidän kanssa toimiminen on ollut äärimmäisen helppoa ja kaikki sen puolesta on mennyt niinku todella hienosti. Ja siitä iso kiitos. Kiitos.